Dressman pitää pelin liikkeessä. Euromaster. Hyvää torstai-iltaa ja tervetuloa SM Liiga Hockey Night Playoffsien pariin. Hetken kuluttua nähdään, tai ei ihan hetken kuluttua, vaan parin tunnin päästä sitten voidaan katsoa, jatkuuko tuon viirien tavoittelu, mestaruusriivien tavoittelu IFK:n osalta tänään. Tänään siis IFK Ilves 7. puolivälieräottelu ja ratkaise sellainen. Jutti, mikä on tänään homman nimi? Tahtoa löytyy, tunnetta tulee olemaan ja näkisin, että maalivahti pelaaminen ja avausmaali tulee olemaan erittäin suuressa osassa tänään. Lähdetäänkö siitä, että avausmaalin tekijä on tänään myöskin se, joka jatkaa tätä hommaa tänä keväänä? No lähdetään vaan. Se kumminkin luo semmoisen hyvän spiritin ja toiselle paineita, mutta ennen kaikkea mä toivon, että maalituisi tähän ottelun alkuun, niin me saadaan tänään vauhdikas peli ja ei mennä siihen asemasotaan, mitä tää aina välillä on. Mikä on kotiedun merkitys, kun pelataan 7. ottelua? No niin kuin tässä ollaan nähty muutamissa muussakin sarjassa, niin tää kotikenttäetu, niin se on häilyvä homma. Ehkä siinä se on, että ei tarvitse matkustaa tänään IFK:n, että Ilves on tänään tullut pussilla tänne, et en mä kotiin tuu mitään laske, vaan se tässä ja nyt meneminen, tekeminen, kuinka on se tunne mukana, kuinka saadaan irti ja ennen kaikkea se, että Ilves ei ole 2 peliin tehnyt maaleja, niin siellä varmaan jonkinnäköinen peikko, että kyllä maaleja pitää tehdä, jos jatkoaikoa mennä. Se nähdään aivan hetken kuluttua. Homma käytiin sitä ennen haastattelussa 2 kuumaa, eli IFK on puolustaja Pasi Saarinen ja Ilveksestä hyökkäjä Toni Dahlman. Täältä löytyy tosiaankin puolustaja, joka on noussut tässä sarjassa huimaan vireeseen. Olet viihtynyt erittäin hyviä tehoja löytynyt. Mistä se johtuu? No en mä tiedä, vähän ylivoimaa päässyt siinä pelaamaan ja onnistunut siinä. Ja sitten toi meidän kolmoskenttä, Hirsovitsin johtama kenttä, niin se on myös pelannut hyvin näissä playoffeissa koko ajan, vaikka ei ihan älyttömästi tehoja ole tullut. Että mä luulen, että sillä on aika paljon vaikutusta. Tänään tämä sarja joka tapauksessa ratkeaa. Minkälaista ottelua odotat? No joo, tässä alkaa molemmat joukkueet tuntee toisessa jo aika hyvin. Nämä on ollut hyviä pelejä kaikki. Tyypillistä playoffia, hieno sarja tähän asti. Ja mä uskon, Ilves oli ainakin viimeksi Tampereella, ne tuli paljon hanakammin päälle ja oli paljon aktiivisempi, et eiköhän ne tee saman tänään. Varmaan nähdään hyvä peli. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia ja tämän jälkeen käymme kuuntelemassa Ilves-mietteet ennen ratkaisevaa ottelua. Miten se maali oikein tehdään? Te olette jo pitkään olleet ilman yhtään osumaa. Joo, eikä se tänään nähdä. Minkälaista ottelua odotat? Nämä viimeiset pelit, missä tämä joka tapauksessa ratkeaa, ovat yleensäkin aika sellaisia, mitä on vaikea ennustaa, mutta mitä asioita te odotatte? Tiukkaa vääntöä, tehdään 1 maali enemmän kuin IFK, eikä se ole siinä. Mitä asioita valmentaja Sykora on nostanut tähän otteluun esiin, mitkä pitää jokaisen pelaajan pitää huolta? No lähdetään pelaamaan samanlaista peliä kuin viime peliä. Kyllähän meillä aika paljon oli paikkaa siinä, että pitää osata kiekka sinne verkon perille, että eikä se siinä ole. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Näin ja tästä jatkaa Mika Juti, olkaa hyvä. Kiitoksia Mikko Grönman ja kultaiselle kiekolle, tai tälle kiekolle kiitokset menee Kimmo Salanto Tampereelle, kiitoksia molemmilla Jutilla ja mulla. Posti tuli perille, kiitoksia tästä. Kiitos. Ja paikka löytyy kirjahyllystä. Katsotaanpas vähän grafiikkaa molemmista joukkueista, eli parhaita pistemiehiä tässä näin IFK:sta Saarinen nimenomaan erittäin hotti ollut tässä sarjassa. 3 maalia, 3 maalisyöttöä, tasakentällisin +2. Brett Harkins, Kimmo Kuhta, Timo Pärssinen ja mielenkiintoista on siinä se, että tuo ykköskenttä on miinuksella. Ilveksellä sitten pistepörssin ykkönen tässä sarjassa Shane Toporowski, Vesa Viitakoski, Raimo Helminen, Toni Dahlman ja kaikki plussalla, Juti. No ne on plussalla ja täytyy muistaa se tosiasia tässä, että kun katsellaan näitä hommia, niin 5-5 pelaaminen Ilves on ollut kunnossa. IFK on tehnyt 6 ylivoimamaalia, Ilves tehnyt 1 ylivoimamaali, niin siinä on todella iso ero tässä ottelusarjassa. Ja tänään on vuoden varmaan se, koska tunteet on pinnassa, miten hermokontrolli tulee olemaan, miten tulee olemaan ylivoiman pelaaminen, miten tulee olemaan alivoiman pelaaminen, ne tulee olemaan ottelun keypointteja. Näin varmasti on, ja tämä ottelusarja
on ollut tasainen, mutta niin ovat olleet tätä edeltäneetkin ottelusarjat tällä kaksikolla. Kyllä. Muistetaanpas vähän kevättä 2001, jolloin tämä ottelusarja IFK Ilves meni silloin 5. semifinaaliotteluun. Ja tässä tulee sen ottelun ratkaisu silloin. Puolustaja Antti Bruun maalinteossa, kun ottelu oli pelattu 91:05. Pelattiin toista jatkoerää. Ja tässähän sarjassa ensimmäinen ottelu oli se historian pisin 124 minuuttia. Tämä se viimeinen 5. tässä. Melkoisia maratonotteluita nämä kaksikko on meille järjestänyt. Kyllä, ne on ollut kyllä huikeita minuuttimääriä, mitä nämä joukkueet on kohdannut vastakkain. Nämä lähiaikojen maratonkamppailut on kääntynyt sitten kyllä Ilvekselle. Mutta tänään on uudet kujeet ja nyt nähdään sitten, kumpi on hereillä heti ottelualusta. No niin, se oli siis historiaa. Nyt Kyllä. on tätä päivää live-lähetystä. Katsotaan tämän ottelun kokoonpanot seuraavassa. Kotijoukkue IFK täysin samassa koostumuksessa kuin aiemmissakin otteluissa. Pärssinen Harkis Kuhta hyökkää, puolustaa Söderholm, Karahalahti, tämä ykköskenttä. Kakkonen hyökkää, Vopat, Häppälä, Laine, puolustaa Benisek, Turunen. Kolmonen hyökkää, Järvinen, Hirshovits, Vihko, puolustajat Pasi Saarinen, Jarno Kultanen. Ja IFK 4 koostumuksessa Luttinen, Viitaluoma, Fagerstedt, puolustajat Mikko Kurvinen, Hannu Pikkarainen. Vierailija Ilves hiukan muuttanut kokoonpanojaan. Ja tässä näin Vesa Viitakoski, Raimo Helminen, Shane Toporowski, ykköskenttä, puolustajat Jääskeläinen, Corey Murphy. Ilves 2 hyökkää, Luomala, Leino Dalman ja Koistinen, Jukka-Pekka Laamanen puolustavat. Ilveksen kolmoskenttä tänään koostumuksessa Erkki Rajamäki, Marek Borel, Timo Peltomaa puolustaa Laurila, Sireen ja Ilves 4 hyökkää tänään koostumuksessa Jäminki, Niemi, Snellman ja mukana myöskin kokoonpanossa Mikko Suvanto, Tomi Charlesson. Tästä kokoonpanosta puuttuu Kaspar Astashenko, joka ei mahdu Ilves-valmennusjohdon mukaan tänään kokoonpanoon. Kädet ovat kuulemma vähän jäässä. Niin, päätöksiä pitää tehdä, joukkueen parasta tässä haetaan ja niillä kavereilla Ilves lähtee nyt sitten menee. Kaveri ei tällä kertaa mahdu kokoonpanoon ja aika näyttää, että tulevaisuus tuo sitten. Näin on. Menemme sinne haastattelupisteeseen studion puolelle. Mikko, siellä on haastattelussa mies, jonka paita koreilee tuolla jäähallin katossa. Aivan totta, kiitoksia Mika. Täällä on Kölli Kortelainen, jolta voidaan heti kärkeen kysyä, että nähdäänkö tänään jälleen tällainen maratonottelu vai kuinka käy? No toivottavasti täytyy sanoa, että itse toivon, että kotijoukkue ratkaisee tämän ennen kuin päästään tuonne puolenyökorville. Nämä ovat kuitenkin perinteisesti erikoisia otteluita, kun sarja on tässä vaiheessa, pitkä sarja ja tasatilanteessa. Mitä tässä voi tapahtua? No tässähän voi tapahtua ihan mitä vaan, että nyt niin kuin hermon paine on IFK:lla varmaan kova ennakkosuosikki. Tässä on se yksi maali, yksi helppo maali suuntaan toiseen, joku typerä jäähy, niin siinähän se on, että tää on ihan arvotus tää peli. Ja maalithan ne ratkaisevat ja varmasti avausmaali jälleen tässäkin ottelussa tulee olemaan erityisen arvokas. Niin kuin näissä jokaisessa tämän sarjan otteluissa, niin kyllä avausmaalin merkitys on ollut tosi suuri ja vähämaalisia pelejähän nämä on ollut. Ja kyllä mä luulen, että siellä puristetaan niin paljon mailaa tällä hetkellä tuolla pukukopeissa, että kaikkia virheitä yritetään välttää, että varmaan aika varovaista peliä nähdään aluksi. Mitkä asiat ovat nousseet, kun olet sarjaa seurannut? Tämähän kääntyy aivan selkeästi, eli IFK on tullut tasoihin. Mitä asioita sieltä on noussut esiin tai tiettyjä pelaajia, kun olet sarjaa tarkkaillut kummastakin leiristä? No niin kuin tässä on puhuttu, niin Lundelin tulo tuohon maalisuulle, niin sehän on selvästi kääntänyt tämän IFK-laivan voittojen tielle ja Saarisen Pasin esitys on ollut hyvä. Yllättävän hyvä. Et playereissa tulee näitä yllättäjiä joka vuosi, että on ne junnuja tai vähän kokeneempia kundeja, mutta aina noi niin sanotut tähdet ei näitä pelejä ratko. Aivan. Yllättääkö sinua se, että IFK on itse asiassa pudotuspelejä vähiten jäähyjä ottanut joukkueen? No se on kyllä aika erikoisuus. Täytyy myöntää, että ehkä Ara on saanut taottua nyt tonne jätkien takaraivoon, että typeri jäähyä ei kannata ottaa. Tosin Ilveshän on pelannut hirveän huonoa ylivoimaa, että taitaa olla koko pudotuspeliä huonoa prosenttia, että en ole kyllä siitä ihan varma. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia Kölli Kortelainen ja tästä jatkaa taas Mika Juti, olkaa hyvä. Kiitoksia Mikko ja Kölli. Kortelaisen urahan jatkuu vielä Pietarinkadun Oilersissa, joka muuten eilen voitti Stadin liigan mestaruuden 13 kerran peräkkäin. Kortelainen mukana siinä joukkueessa. Aika monen putki. Kyllä, kyllä. Mutta nyt menemme eteenpäin ja kultakypärät veikkasivat ottelusta seuraavasti. Peli päättyy meille 3-1 ja Saarisen Pasi laittaa viimeisen tyhjiin. Final score Ilves 2, IFK 1. Last goal will be Viitakoski. Okay, thank you.
Näin siis Pärssinen 3-1 IFK:lle ja Murphy 2-1 Ilvekselle. Niin, sitten nähdään vähän mahdollisuus. Mä veikkaan, että ja toivon, että tulisi vähän enemmän maaleja. Katsotaan. Ja nähtäis liikkuvaa hyvää peliä. Nyt katsotaan sitten parhaiden paikkojen systeemit tänään. Eli meillähän on mukana jälleen tänään tämä parhaiden paikkojen veikkauspeli. Ja siellä ollaan. Ja 9 kohteesta tänään parhailla paikoilla olevat Sami Karuvaara ja Janne Karuvaara ovat valinneet. Ja 9 kohdetta näkyy tässä. Jokaisesta jäällä tapahtumasta, tästä tapahtumasta mikä tässä näkyy, tulee määrätyt pisteet, esimerkiksi maalista 350 pistettä. Ja nyt sinne parhaille paikoille Sami Karuvaara, Janne Karuvaara siis siellä ja Vilma, mitkä ovat poikien valinnat tänään? Eli veljekset lähtevät havittelemaan tätä parhaiden paikkojen palkintomatkaa, kohteella jäähyminuutti sekä katsomoon lentänyt kiekko. Okei, kiitoksia ja tätä seuraamme sitten tässä ottelun tiimelyksessä, miten siellä tulee käymään. 6850 on se pistemäärä, mitä pojat tavoittelevat. Australian matkaa myöskin tulossa parhaille nikkareille sitten, jotka parhaat pisteet ovat keränneet. Kangaroo, mukava reissu. Niin. Tässä vaiheessa mainoskatko paikallaan ja sitten kaikki valmiina 7. puolivälieräotteluun IFK Ilves. Toyota. Vaihda autoosi näyttävät erikoisvanteet edullisesti Euromasterilla. Tällä viikolla kaikki kauluspaidat ja alusvaatteet. Ota 3, maksa 2. Uusi Volvo V50 Sportswagon. Hauskuus alkaa nyt. Turvallista kirurgiaa. Sairaala Laseri. Tilaa koko joukkueelle. Toyota. Pelimiehet pukee. Dressman. Pitää pelin liikkeessä. Euromaster. Ja tervetuloa tapahtumien keskipisteeseen Helsingin Nordenskiölin kadulle 7. puolivälieräotteluun IFK Ilves. Ja tästä tämän ottelun voittaja jatkaa välieriin, joten vielä ei nyt jaeta ihan mestaruuspokaleja, mutta kuitenkin erittäin tärkeästä ottelusta on kysymys. Molemmilla joukkueilla, niin kuin tuossa ennen ottelun alkua tuli esille, on paineita. Ja nyt kuuntelemme ensin ennen ottelun alkua tässä tietysti juhlallisesti maamme laulun. Hyvä yleisö, SM-liigan runkosarjan lopuksi Experten ja Ilta-Sanomat palkitsevat yhdessä IS-tähtikisan voittajana. Sitä ennen kuin maamme laulu kuullaan, niin siellä suoritetaan palkintojen jakoa tämän kauden tapahtumista. Ja sitten sen jälkeen maamme laulu tässä Timo Pärssinen, joka palkitaan eniten IS-tähtiä saaneena pelaajana. Ja siitä palkinto Pärssiselle. Tämä palkinto on tietysti kiva, mutta Pärssinenkin hakee sitä suurta, eli poikaa käsivarsille, kannua käsivarsille, joka on tulossa, jos tämä ottelu voitetaan, niin on, tai sanotaan on mahdollisuus sitä tavoitella, ja nyt sitten maamme laulu. Sen esittää näyttelijä Eppu Salminen, en framför skådespelare Eppu Salminen.
Oi maamme Suomi synnyin maa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei kukkua, ei vettä vainaa rakkaampaa kuin kotimaa, tää pohjoinen maa kallis isien. Ei Laaksoa, ei kukkua, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa, tää pohjoinen maa kallis isien. Näin maamme laulu on esitetty esittäjänä tänään näyttelijä Eppu Salminen. Niin, Eppuhan veti tyylikkäästi ja nyt päästään itse sitten tähän todelliseen tapahtumien keskipisteeseen ja nähdään, että saadaanko me värikäs alku tähän matsiin vai ei. Mä uskon, että saadaan ja tullaan varmasti näkemään paljon kontaktia ja toivottavasti nähdään vahvaa hyökkäyspelaamista eikä lähdetä liian passiiviseen pelaamiseen. Jan Lundell siellä siis IFK maalilla pitänyt toistaiseksi 0, kun on saanut peliaikaa Dave Statosin haparoitua. Hän on ottanut ykkösmaalivahdin paikan. Ja Juha Pitkämäki Ilveksen maalilla. 6 ottelua, 11 päästettyä maalia, siitä torjuntaprosentti 93 ja rapiat päälle. Ottelun päätuomarit tänään Jari Levonen ja linjatuomarit Stefan Fonselius, Antti Orelma. Tässä tämän ottelun oikeudenjakajat ja siis Japa Levonen saanut paljon vastuuta tämän kauden peleissä. Ja viime kauden parhaana tuomarina hänet palkittiin. Sitten Ilves-valmentaja Vaclav Sikora, todella kokenut tsekkivalmentaja, niin kuin jo aiemmissa ottelussakin on tullut esille. Valtava pelikokemus, yli 500 pääsarjaottelua tuolla Tsekkoslovakian liigassa aikoinaan. Ja ollut myöskin Rauman Lukon kanssa pudotuspeleissä ja 8 voittoa, 8 tappiota on hänen valmennussaldonsa. Ja siinä vilahti tietysti IFK:n päävalmentaja Hannu Aravirta, joka kuten todettua on pudotuspelien kokenein SM-liigan valmentaja ottelumäärällä mitattuna. Hänellä niitä otteluita on 73 peliä valmentajana. 44 voittoa, 29 tappiota. Ja tässä luukkumiehenä tänään Dave Statos, IFK:n maalivahti. Ja IFK maaliin siis samalla kun esitellään avauskentällisiä. Jan Lundell, puolustaja 10, Jere Karalahti. Karalahdella tänään syntymäpäivä. Karalahti täyttää 29 vuotta. Koki näitä onnittelee. Joo, onnitellaan Jekeä siitä. Katsotaan onko lahjaa tulossa vai ei. Ja IFK aloittaa siis ykköskentällisellään. Elikkä Pärssinen, Harkins, Puhta, Toni Söderholm ja Jere Karalahti. Siinä tämä maankuulu ykköskenttä, joka tuossa pregame-osuudessa kuten havaittiin, on kylläkin miinuksella ketjun osalta tämä kentällinen, mutta kyllä siellä on aikaa muuttaa sitä. No ehdottomasti, mutta nyt kun mennään taas siihen edelliseen peliin, mitä me voidaan palotella tässä näin, niin kumminkin tekivät ottelun ainoa maalin, Pärssinen painoi sen pörsään ja sillä IFK sai sitten lisää jatkoaikaa ja me ollaan täällä 7. pelissä. Ja Ilvekseltä ykköskenttä, Viitakoski, Helminen siihen. Ja sitten oikea laitaa nyt hiukan muutettu. Toni Dalmanhan pelasi siinä tässä ottelusarjassa aluksi, mutta nyt siellä on siis Shane Toporowski, puolustaja Teemu Jääskeläinen ja Corey Murphy. Ja Toporowski on ollut todella kova näissä pudotuspeleissä. 3 maalia, 1 maalisyöttö on Ilveksen tehokkain maalin tekijä. Kiekko keskialueella. Ja siitä lyödään Kuhtalo ja kiekon päätyy. Pitkämäki pysäyttää, takaa tulee Murphy. Kiekko vähän pomppii, laidan kautta keskialuetta kohti. Toporowskille, Toporowski levittää hyvin toiselle puolelle, jossa Helminen ottaa tyhjät pois ja laukoo ensimmäisen kerran. Lundell pomputtaa eteensä, takaa tulee kuitenkin Pärssinen, joka korjaa pelivälineen ja pelaa sitten alaspäin IFK-puolustukseen. Jälleen tulee Benisekille, uudestaan Pärssiselle, joka nykyiskentästä vielä jäällä, mutta menee vaihtoon. Kova taklaus tulee sieltä nimenomaan Erkki Rajamäeltä, joka tuo kyllä fyysisyyttä tähän Ilveksen leiriin, nyt kun mies on saanut nimipäivänsäkin kuntoon. Ja jälleen kova kaksikamppailu keskialueella, takaa tulee Roman Vopat, jota tamperelaiset ovat vähän syyttäneet sukeltelijaksi, mutta katsellaan. Se on sitä peliä, hermopeliä ja pientä kokeiluja. Keskialueella kiekko Ilvekselle ja siitä yritykseen Rajamäki, joka pelaa vielä jäällä tätä vaihtoa. Kiekko kulmaukseen ja Rajamäki taistelee kiekon jälleen itselleen. Ilves saa painetta sinne IFK:n päätyyn. Häppölä yrittää häntä siinä estää.
mutta eipä saa vaan. Borrell tulee myöskin apuun. Sitten Peltomaa, jolla on karun näköinen teippaus kyllä polvessa. Hän törmäsi edellisottelussa Pärssisen kanssa ja hyvä levitys on ja tulee loistava laukaus sieltä viivasta. Erittäin hyvin Marko Luomola tulee paikkaa ja täräyttää. Menee kuitenkin ohi Peltomaasta vielä sen verran, että joka taistelee siellä kulmauksessa. Hänellä on erittäin vahva teippaus toisessa jalassa nivusesta nilkkaan suurin piirtein, mutta ei tullut tahtia haittavan ainakaan tässä kulmaväännössä vielä. Ilveksellä hyvä ote ottelussa heti ensimmäisellä 2 minuutilla. Ville Leino kiekkoon ja IFK viisikkoon pulassa, kun tulee kiekko maalin eteen. Eikä saada purettua vielä, vaan nyt saadaan ja sitten pääsee 2-1 hyökkäykseen Laine vetää kaukaa. Välissä on Ilves puolustaa ja alkaa uudestaan Laine vielä kerran IFK. Ja melkoinen paikka toisessa päädyssä. Loistava alku tälle pelille. Tämä sytyttää yleisön ja tätä asiaa sytyttää vähän selostajatkin. No pitääkin. Kiekko linjatuomariin ja kiekko jälleen keskialueelle Järviselle, joka viime ottelussa täällä Helsingissä osoitti kyllä lupaavia otteita. Oli yhden IFK-maali värkkäjä. Kultaselle tulee virhe ja Ilves pääsee siitä karkuun vai pääseekö? Takaa tulee Jäminkin vielä tilanteeseen, mutta ei aivan saa kunnolla haltuun kiekkoa eikä syöttöä. IFK purkaa ja Järvistä tavoitellaan. Kiekko tulee kuitenkin. Järvinen taistelee loppuun asti, siellä vähän pidetään käsivarsista kiinni. Käsivarsia sidotaan, mutta homma jatkuu. Corey Murphy alhaalta liikkeelle. Hänen avauksensa tukehtuu ja sitten Pitkämäki tulee vastaan ja vierittää kiekon aina keskialueelle ja IFK päätyy. Mikko Kurvinen, erittäin hyvä. Kurvinen on pelikunnossa tässä hallissa sunnuntaina. Sattuu tähän päähän tuolla laitatilanteessa Helmisen kanssa, mutta Kurvinen on nyt kuitenkin nopeasti pelikunnossa ja takaisin laatikossa. Ja pitkää pätkää mennään ilman katkoa. 3,5 minuuttia hetken kuluttua mennyt ilman ainuttakaan katkoa ja pari paikkaa. Molemmilla joukkueilla on ollut siinä paikka. On ehdottomasti. Ilves tuli ensimmäisen minuutin erittäin kovaa ja me ollaan menty päästä päähän, mutta kumpikaan ryhmä, joka on lähtenyt peruuttelemaan. Hyvää aktiviteettia. Näyttö monta hyvää taklaustakin jo tässä. Hopsan. Kiekko keskialueelle ja siinä vastaan Toporowski. Toporowski kiertää ohi heittäytyneen IFK-pelaaja Söderholmin. Ja kiekko tulee maalille, sitten se tulee Koistiselle. Koistinen ottaa tyhjät pois. Hyvä ote Ilveksellä ja kiekko kohti maalia. Väliin kuitenkin Söderholm. Ja sitten Pärssinen karkuun. Häntä haastaa siinä Laamanen. Laamanen tilanteen selvittää. Ja sinne IFK ykkösnyrkki ei lähde syvälle kaahailemaan, vaan Pärssinen tulee sitten hyökkäyksestä karvaamaan. Ilves ja Helmiselle kiekko. Raipe tulee keskialueelta ja kiekkoa laitaan. Hyvin hän näkee ja ottaa Rajamäen mukaan tilanteeseen. Rajamäki tekee tilaa ja laukoo ohi. Erittäin hyvin on kyllä Ilves aloittanut, täytyy sanoa. Hyvällä liikkeellä mukana ja kiekko viuhuu siitä Mikko Laineelle. Sitten puolustaja Benisek väliin. Ja Larsson, Ilves-puolustaja ja sitten Turunen vetää ja nyt hiukan rauhoitetaan, ei edelleenkään juuri katkoa. Ei kun kaasua vaan, pojat on päättänyt tänään mennä. Pitkä avaus, aloitellaan Rajamäkeä, ei tule pitkää kiekkoa tästäkään tilanteesta. IFK-puolustus hakee alhaalta Jarno Kultanen, joka on plussalla IFK-pelaajista. +2 on hänen saldonsa tasakentällisiin. Mutta maaleja ei vielä Kultanen ole onnistunut tässä sarjassa tekemään, eikä myöskään syöttäjä, joten pinnoja ei ole. Keskialueelta tulee Peltomaa, joka tuntuu olevan vireessä ja kikka pureeko ja Peltomaa painaa loppuun asti kohti Lundelin syliä ja siihen se päättyy matka. Vahva suoritus. Tinkellä on tänään taisteluvire päällä. No pitää ollakin, niin kuin Tinke viimeksi sanoi sen pelin jälkeen, että tässä nyt turhaa miettiä menneitä, vaan lähdetään menee eteenpäin ja tosiaan täytyy laittaa itsensä likoon enemmän. Me ollaan saatu hyvä alku tähän otteluun. Melkein 5 minsaa vedettiin yhteen putkeen ja molemmissa päissä nähtiin hyviä tilanteita. Ennen kaikkea niin mun mielestä oli kiva kuva siitä, että nyt näyttää olevan joka jätkä täysin valmiina tähän peliin. Kaikki tuntuu olevan todella hyvin mukana ja ollaan nähty taklauksia, vauhtia, hyviä tilanteita. Tästä tulee Peltomaan vääntöä vielä ja tää lupaa hyvää tälle illan matsille. Aloituksessa IFK-puolustusalueella siellä Leino ja Hirshovic, Kim Hirshovic, Ville Leino siis vastakkain aloituksesta ja kiekkopuolustukseen Kultaselle. Kultanen jakaa toiselle puolelle Pasi Saariselle, joka siis 3 maali syöttöä Ilveksessä 7 kautta pelannut puolustaja, joten hän on tuttu mies Ilves leirissä. Aloitti aikoinaan Ilveksessä liikauden 94-95. Hyvinkäältä lähtöisin oleva pakki. Ja nyt Ilves sitten iskuun keskialueella ylittyisi. Hyvin tullaan tyhjät pois ja keskeltä tulee Luomala ja kilauttaa ylänurkkaan! Marko Luomala tulee! Pujottelee slalom-harrastusta harrastava Luomala tulee komeasti näköjään sieltä ja vetää aivan yläputken alle vasempaan yläkulmaan. Loistava laukaus. Kerta kaikkiaan lähtee tuonne mailakäden puolelle. Hyvät harhautukset tuossa keskialueella. Pääsee Rako, tulee sisään. Ja lähtee hakemaan sen laukauksen.
hyvästä paikasta pääsee vetää. Jotenkin tuntuu, että pikkasen maalivahdin pikkiin, mutta niin tommoset kurit kyllä pitäisi. Tässä nähdään Juti vielä, katsotaan. Hyvä laukaus lähtee ja täydellinen, me taitaa ristikko osua sieltä alas. Tarkka veto, hyvä laukaus Ilvekselle, elintärkeä maali. Ilves veti pitkän pätkän ilman maalia ja Ilves on aloittanut erittäin hyvin tämän ottelun. Komea homma, että saavat maalin tähän alkuun. Ja ainoastaan kerran tässä ottelusarjassa avausmaalin tehnyt joukkue ei ole voittanut ja sikäli erikoinen tilanne, että Marko Luomola teki myöskin avausmaalin, kun tämä sarja alkoi lauantaina 13. päivä ensimmäisessä ottelussa. Luomola teki siinäkin avausmaalin. Nyt tulee rangaistus. Ensimmäinen rangaistus tulee korkeasta mailasta Raimo Helmiselle. 2 minuuttia 5.44 pelattu avauserää. Tosiaan Luomola avausmaalin tekijänä, kuten tämän ottelusarjan ensimmäisessä ottelussakin Marko Luomola avausmaalin tekijä. Aivan. No niin. Ja IFK on ylivoimaa siitä, Mika Kortelainenkin puhui tuossa Juti ennen ottelun alkua. IFK on tehnyt ylivoimalla 6 maalia, Ilveksen yhtä vastaan. Joo, siinä on ollut kyllä iso ero näillä joukkueilla, mutta silti kiinnitys, että tässä matseissa on 3-3, että Ilves on pannut erittäin hyvin tasaväkisistä peliä tuo jäällä, niin kuin äskenkin. 5-5 maali tilanteessa, niin Ilves pannut taas pörsää ja nyt on IFK:lle se tarkoituksen paikka ylivoima. Mutta ne onkin läpi, oi!